eiköhän aloitella. Onko kaikki paikalla? Liliendahl. Paikalla. Herranen. Joo, täällä ollaan. Lindberg. Kuitti. Joo, eli käydään nopeasti tämän kuun myynnit ja seuraavan kvartaalin näkymä. Aloitetaan vaikka Lindbergistä. No, tämän kuun myynnit hänet tulee aivan perseestä. Ja vahvasti näyttää siltä, että sama meininki jatkuu seuraavassa kvartaalissa. Tämä tuote on vaan niin paska ja markkina ei vedä. No voi jumalauta! Mitä olet ajatellut tehdä tilanteen korjaamiseksi? Niin, ja Haloo? olkei, Tää pätkii. huikeet, Haloo? kymät, miljoonia, mut Nyt pätkii todella pahasti kyllä. puoli, tos. Kuuletteko te muut minut? Joo, kyllä tänne kuuluu ainakin ihan hyvin. Joo, tänne kanssa, ei mitään hätää. Joo. Tais Lindberg kadota nyt linjoilta. Yllätys. Otetaan kohta vaikka uusi yritys, mutta mitäs Liliendahl? Mites se sun myynti? Joo, ei tässä. Tää on ihan aika hyvin oikeastaan. Mulla on pari keissiä tossa on closeaamatta,